keikalle lähdössä, niin kauhean innossaan tässä. Pipaarimarkkinoille. Taiteilija Kari Tykkyläinen. No niin. Wow! Kuuluuko sinne perälle? Nyt kun joulu on tulossa, niin pitäisikö sanoa, että minä teille suuren ilon ilmoitan. Ja olen säveltänyt piparimarkkinoille ihan oman bluesin. Esitys, tai sanotin, piparimarkkinoille oman bluesin. Vietän unetonta yötä viltin alla, vaimo nukkuu kuin tukki pankahalla. Pipari mun mielestäni pyörii, kohta keittiössä muori touhuissansa hyörii. Siitä kauan on, siksi muista on se vain, kun viime kerran pipari on. Näytä sain. Onko elämälläkin kattavaa piikaa, joka leikonut on pipareita liikaa? Joka leikonut on pipareita liikaa. Leikonut on pipareita liikaa ja antais mulle niitä vähän, jota tämä laulu jäis tähän. Pipari panee miehen laulaan, ei tarvitse panna ja hirttonan ruokaa kaulaan. Onnellinen mies on kun vaimo leipoo, eikä sano aina ei oo. Kun isäntä on piparia vaiva, siksi pipari pitäis vahvistaa lailaan. Pitäis vahvistaa lailla, se että kohteessa ei kenkään toisi. Vaikka edes joulun rauha kaikille, pipareita soisi. Pipareita soisi! Pipareita soisi! Tämmönen vehe. Kyllä kannattaa olla bluesmies. Aina saa matiaa molemmille puolille.